sulkee tästä poikki. Tosta käynti Mäkkärille. Meillä on tossa aitio. Joo. Ja sit kun yläkerta on auki. Tää on niin paljon lössiä. Ja sit hyvä ihmiset. Koppi hei, pidä turpa kiinni. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu, erittäin hieno. Mä unohdin tästä sitä. Ei tarvitse peilihuoneeseen uppamaan selkeä. Jos tähän väliin nyt kuvaisis jotain. Sillä lailla. Chiller. Herra Jumala. Kuka? Tuomo. Terve, Eeva. Tuomo. Terve. Kuka sä oot? Mä en kuka. Aha. Apua, kuumottaa. Kuumottaa. Se on hauska siinä mikrofonissa, tai siinä megafonissa on se Mua ei kuumota. Mulla ei oo niin esiintymisiä ollenkaan. Sä kuvoit mun liukaa. Mitä? Mä tärissä kun hyppäs tohon kameraan. Hyppäsit sen? Joo, tänne mä tulin tossa Sinä jälleen kerran. Kiitos illasta ja nähdään myöhemmin.